Moi! Ja tänään pelataan Nator. No, en ehkä se lukea tämmöstä peliä. Tai joskus. Mä oon pelannut tätä joskus. Mä oon tässä saunassa. Mun pelat jäätiin täällä. Hyi. Ei, tuohon tuli toi. Aivan samaa. Se tuli se. Se tuli se tuhma lapsi ja Marja. Se tuli. Nyt se meni vähän pilalle. Pom takana. Ui. On hirveä mappi. Mä yritän ajaa tätä. Mites tonne ylös pääsee? Maanjäristys tuleeko? Mitä tää tapahtuu? Mä en pääse tähän. Mä mun ylemmäs peli. Mä haluan tätä samaa, koska... Niin. Tässä pitää mennä siihen putkeen. Onks tässä on laseja? Mä mietin, että se on se 20 kiloa saatu. Ja sitten ehdottaa, mitä se pessu olisi. Mutta vielä kerran. Katsokaa nyt. Tuo ensimmäinen tuossa on minun. Niin se kannattaa hakea, koska sitten pääsette Suomi-servuille joskus niinku Brookhaveniin. Ja sitten te pääsisitte myös muualle servereille. Hei, minä menen tuonne. Tämä on minun kohteeni. Sinä et tule tänne. Hei. Älä! Ilkeä, mä bännään tuon varmaan tuolta serverillä nyt. Mä en osaa bännätä, se on vaan siinä ärsyttävää. Hei, kattokaa mun auto. Mä ajan tuon yli. Missä se vettää? Aha. Mikä? Joku on mun auton päällä. No atsuu. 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 Jos mä saan 50 tilaa, joo, tästä
riimoja. Mä oon tajunnut Onks tää puhelin kääntyy aina näin päin? Mä kuvan siis puhelimella. Mun tabletti meni rikki. Sen näyttö on ihan hajalla. Mä en mennä tuohon reunalle, mä tippuu. Niin mitä tuolla niinku tapahtuu? Ei mitään ja mä kuolin. Kiva. Lennäpä tonne. Toissa lentää tonne. On aika varmaan tuo. Ottakaa mun emotet. Mä tipun alla. Mä näytän mun kaikki emotet. Ehkä. Mä oon ostanut tän. Ja sit mä oon ostanut Ruslife. Mä oon ostanut senkin. Mä oon ostanut tämänkin. Kiinni. Miksi toi tuli just tohon? Hei. Mä haluun niin mukaan. Maksaa robukseja. No epäreilua. Mulla ei oo yhtään. Koska mä käytin kaikki tähän mun skiniin. Että no ei ihan kaikkia. Niin ois. Mä jään tonne alimpaiseen kerrokseen. Tai siis kakkoskerrokseen. Niinku. Pitäisikö mun kuolla? Mä menen aivan alimmaiseen kerrokseen. Joku idiootti tulee myös. Kaikki tulee varmaan tänne alimmaiseen. Äsken ei tapahtunut mitään. Rikotaanko täällä nyt jotakin? Hei! Ihan ilkeitä. Joku nuohi. Täällä on maanjäristys. Hei, nyt mulla on kyllä pukaa. Mä sinne aivan ennään, että ne oli muuhun. Mä kuolen. Mä otan tänne reunalle. Eiku itse asiassa ei kannata. Tää immeen on tänne. Apua. Jos Mä liikun. Mä edes liuta ettei. Hei, mä en halua sinne taas. Mä haluan kuolla. Miten mä voin kuolla? Ei, ottakaa mä tuon pienen tauon. No niin. Olen menossa takaisin saunaan. Kävin varmaan 10 minuutin taukoa, koska A. Mulla on hyvä vessahätä. B. B. Mulla on tylsää ja mä pelasin yhden pelin. C. Eli mä pelasin C. On E. Eli mä pelasin yhden pelin. Mun lähti hiukset. Mä kuolin. Joo. Toivottavasti ei tule tsunami. Ei vitsi. Takatuka. Mä olisin halunnut, että takatuka voitti UMK. Apua, mä kuolen. Stormi. Mitä joku sanoo? Ihmiset. Pelastakaa minut.
No, oikeesti. Ihan rento. Ei tarvitse mitään. Ottakaa vaikka näin. Ottakaa mussamallia. Hei, toi matkii mua. Täällä on vähän heltti. Onko mä niinku kuolematon? En varmaankaan. Joo, mitä tapahtuu? Lämmittäkää mua. Please. Mitä niinku? Hiekkastormi vai? Oh my god. Oikeesti, voitteko te ehdottaa, mitä mä voisin pelata? Täällä ei näe mitään. Oli respawnaamassa. Tyypit. Jotkut melkein kuoli tohon. Mitä ihmettä tuolla? Siis toi talo näyttää tolta. Kattokaa. Kattokaa oikeesti, kattokaa. Ei näy enää. Kuka toi on? En tiedä. Koulu! Ei! Mä hyppään alas. Vihaan koulua. No, ei koulu niin pahaa oo, mutta on paavupesu siinä. Mut se on ärsyttävää, kun siellä pitää istua jollakin tylsällä penkillä ja miettikää. Hiljaa. Pallaako täällä? Eiku, häh? Joku mölyä tuolla. Ei mä kuolen, mä en mene tonne, mä kuolen tuolla. Tätä mene tänne piiloon. Apua. Tänään kuolee. Ei. Miten jotkut pääs katolle? Jes, mä selvisin. Katolle! Jotkut meni katolle ja tuonne nousi vaan tuon verran vettä. Mun näyttö kääntyy. Toi. Hei. Mä oon sun hevonen. Okei. Mikä tää? Tää on joku uusi. Tämmöstä ei ole. Minä ajan. Ei voi ajaa. Mä menisin kyllä mieluummin tohon laatikon päälle. Joo. Voi. No miten tuolta pääsee pois? Tyypit. Mä en päästä tätä enää pois. Help. Mä menen tähän.
Mikä? Tulivuori, tää on paha. Ei jäi tulipalkkaan. Olen kanssa. Kaikki tulee tästä. Älä. Kuka idiootti? Älkää vittu. Joo, tää video taisi olla tässä, mutta ei kun mä voin olla aluksi. En mä ollut. No ei tää anna kirjoittaa mitään. En mä osaa kirjoittaa hirveästi englantia. Kun mä en keskity englannin luuteihin. Tää on tämmöset tylsät ikkunat. Miten tonne ylös edespäin? Voi että, mä pääsin tällä rakennuksessa ulos. Tyypit, help. Apua. Ei. Mä en halua kuolla. Hyppää ylös. Apua. Ei täällä ikkunoita. Nää tyypit vaan tanssii tää. Seuraaks toi niinku mua? Olettais vähän sitten, ei ehkä. Oi. Kebabrulla. Miks? Kattokaa mun jalkoja. Ei. Mä en halua menettää mun hienoja jalkoja. Älä tuu tänne, Jessu. Mulla on hienot kengät. Kommentoikaa, onko nää hienot. Voi että. Ei. Voi leipä. Voi leipä. Jos mä selvisin. Mun kivijalat jäi paikoilleen. Ottakaa, mun äiti huutaa. Mä käyn äkkiä auttamassa. Enpä käykään. Mä en käykään auttamassa äitiä. Mä en kerkeä nyt. Sori, mami. Minä otan tämän. Älä muuten yritäkään. Nää on ärsyttäviä. Minä haluan ajaa tällä.
Mä en ikinä pääse mihinkään, kun kaikki vaan ärsyttää mua. Mulla on tosi hienot kengät. Kattokaa nyt. Mulla on tosi hienot kengät. Kaikki on semmosia ärsyttäviä. Et tule tänne. Tuo vasta ärsyttävää onkin. Mutta mä vaan, hei mikä? Voi leipä, voi. Apua, mä kuolen. Mikä täällä on niinku? Seuraavaan mappiin. No niin, me ollaan menty nyt. Tää on miivinen kiekka. Mä luulin äsken, että tää on päällä. Tää kamera. Mutta eipä ollu. Eipä ollu. Niin, mä puhuin tossa, että sitten kun mä sain vaikka, no, olisiko 50 tilaajaa, apua, niin mä teen semmosen kesällä sitten, että jos mä saan likejä sen verran siihen videoon, että niinku, jos mä leikkaan vaikka jonkun saksalla, mä näytän. Ei! Ei! No niin. Niin, eli no mä selitän tän nyt loppuun, mä en kyllä osaa selittää. Mulla on vielä yksi juttu. Niin, mutta nyt vähän bukaa. Joo, jos kokais rauhallisena. Joo, tuolla varmaan ne juttu tuolla on vielä. Varmaan pysyy rauhallisena. Mä kuolin. Niin, eli mä leikkaan vaikka jonkun korun, jos mä saan vaikka 50 likeä, niin mä leikkaan sen. Mun pitää saada sitten siinä likejä. Niin joo. Mä teen semmosen kyllä, mutta se pitäisi olla kesällä. Mä teen niin. Let go. Nyt kuulkaas. Kuulkaas. Lenna, mä en halua. Joo, niin sen verran kun mä saan likejä siihen videoon, että minkä mä heitän alas tai rikon tai näin, mutta puhelinta minä en riko. Joo. Hei. Niin joo. Mutta heippa! Täällä vähän bugii.